Suomen mestari 3. Finlektuura. Kappale 1. Säästetään energiaa. Uiton perhe on kiinnostunut ympäristön suojelusta ja yrittää elää ympäristöystävällisesti. Perhe esimerkiksi lajittelee jätteet ja ostaa usein vaatteita kirpputorilta. Mutta nyt Olga haluaisi tietää, miten he voisivat vähentää sähkönkulutustaan. Hän kirjoittaa kuluttajalehden energianeuvojalle. Hei! Olemme kolmihenkinen perhe Helsingistä. Sähkölaskumme kasvaa jatkuvasti, vaikka olemme yrittäneet vähentää sähkönkulutusta. Neuvoisitko, mitä voisimme tehdä, jotta sähkölaskumme ei olisi niin suuri? Hei, hienoa, että olette alkaneet miettiä, miten voisitte vähentää sähkönkulutustanne. Tässä muutamia vinkkejä. Olisi hyvä, jos sammuttaisitte aina valot huoneesta, kun poistutte sieltä. Sama koskee myös kotinne elektroniikkalaitteita. Televisio ja tietokone on hyvä sammuttaa, kun ne eivät ole käytössä. Jos laskisitte huoneen lämpötilaa pari astetta, säästäisitte myös rahaa. Yhden asteen pudotus huoneen lämmössä pienentää sähkölaskua 5 prosenttia. Sopiva huoneen lämpötila on noin 20-22 astetta. Makuuhuoneessa riittää 18-21 astetta. Teidän kannattaisi lisäksi tarkistaa kodinkoneidenne ikä. Esimerkiksi vanha jääkaappi ja pakastin kuluttavat huomattavasti enemmän energiaa kuin uudet. Sekä vettä että energiaa säästyisi, jos vähentäisitte kylpyammeessa kylpemistä ja kävisitte sen sijaan useammin suihkussa. Kannattaa myös käynnistää astian pesukone ja pesukone vasta kun ne ovat täynnä. Ja lopuksi vielä yksi helppo vinkki. Talvella kun on pakkasta, on hyvä sulkea ikkunaverhot, sillä sekin säästää lämmityskuluja. Sitä ennen olisi tietysti myös hyvä tarkistaa, että ikkunanne ovat tiiviit. Erityisesti jos asutte vanhassa talossa. Toivottavasti seuraava sähkölaskunne on jo pienempi. Kierrätetään. Diego on muuttanut opiskelija-asuntoon junatielle. Asunto on soluasunto, jossa asuu Diegon lisäksi neljä muuta opiskelijaa. Diego ihmettelee, miksi keittiön kaapissa on neljä erilaista jäteastiaa. Moi Siiri, voisitko auttaa mua? Mä en tiedä, mihin roskikseen nämä banaaninkuoret pitää laittaa. Joo, totta kai. Banaaninkuoret on biojätettä. Toi pieni vihreä astia on sitä varten. Aha, okei. Okay. No mitä nämä muut astiat on? Tämä iso astia on pahvipakkauksille ja toi oranssi astia on energiajätteelle. Loput roskat on sekajätettä. Ne voi laittaa tähän. Mitä sekajäte oikein on? No kaikki sellainen jäte, jota ei voi kierrättää, on sekajätettä. Se päätyy suoraan kaatopaikalle. Ai jaa. Tänne toiseen kaappiin me kerätään kaikki pullot ja lasipurkit. Pullot me palautetaan kauppaan, koska niistä saa pantin. Lasipurkit me viedään lasinkeräykseen. Tuolla pihalla on iso jätekatos. Kaikki jätteet voi viedä sinne. Oho, kuulostaa aika hankalalta. Mut kiitti neuvoista.